Hyvä. Saa mennä. Tule vaan. Ma. Hei. Hyvä. Ma. Saa ottaa. Hyvä. Hieno. Noin. Kiitos. Viereen. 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 Hyvä. Saa mennä. Mene vaan. Mene vaan. Istu. Back. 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 Hieno. Hyvä. Oppa ja. Se on tuolla. Mene heti. Nyt hyppä tonne. Hyppä tuolla. Käy hakemassa vaan. Back, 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 back. Nyt tuolla. Hyvä. Mene vaan. Mene, mene. Tapa. Tapa. Nyt tapa. Hyvä. No niin. Maahan. Paikka. Back. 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 Hyvä. Ota vaan. Hyvä. Hieno. Mene, mene. Ouch. Mene, mene, mene. Mene, mene. Mene vaan. Mene, mene. Mene. Pois. Seis. Saattaa.